ti. Kun rengastesti säkin, vilpi jäänyt havaittiin. Mutta herra pese kätensä, me tehty ei oo mitään. Optiot vai muuten myytiin, näin sisäpiiris tehdään. Selityksen mestareita yrityksin viittää. Kun rysän päältä kiinni, jääneet tekemistä kiistää. Ei muutkin tekee, miksi ei nekin? Käsimerkein ilmehtien lausuntonsa antaa. Suora selkä johtajaa. Sutta sekä sekundaako, vain me ostetaan. Kun riisikupin alle lengasarja hankitaan. Eikö luota enää voi edes tuttu Nokiaa, jonka kumisappaisakin totuttu on talsimaan. Me tehty ei oo mitään. Optiot vai muuten myyntiin, näin sisäpiiri tehdään. Optiot vai muuten myyntiin.